Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa NYABin yhtiöesittelyyn. Nimeni on Aku Välioho, toimin talous- ja rahoitusjohtajana NYABilla. Aloitin konsernissa vuoden 2022 alussa. Sitten NYAB lyhyesti. Tarjoamme suunnittelun, rakentamisen ja ylläpidon palveluita Suomessa ja Ruotsissa infrastruktuuri-, energia- ja teollisuussektoreille. Noin 70% liikevaihdostamme tulee Ruotsista ja loput Suomesta. Meitä NYABilaisia on noin 420 tänä päivänä ja rullaava 12 kuukauden liikevaihtomme oli noin 300 miljoonaa euroa. Liikevoittomarginaalimme oli 5,9, vapaata kassavirtaa teimme noin 35 miljoonaa euroa. Taseasemamme on vahva, nettovelka per käyttökate oli -0,8 ja tilauskantamme ensimmäisen kvartaalin lopussa oli noin 290 miljoonaa euroa. Toiminnastamme noin 55% muodostuu julkisen sektorin puolelta. Ja vuoden 2023 osinkotuottomme oli noin 2,6%, eli kuvaavasti olemme enemmänkin kasvuyhtiö. Ja sitten hieman historiaa. NYAB perustettiin Pohjois-Ruotsiin Luulajaan vuonna 2013, jos pääfokus oli maanrakennustoiminta. 4 vuoden aikana yhtiö oli kasvanut jo yli 100 työntekijän konserniksi ja vuoden 2021 loppupuolella julkaistiin NYABin käänteinen hankinta First North Helsinkiin listatusta Skartasta, joka toteutettiin vuoden 2022 ensimmäisen kvartaalin lopussa. Vuonna 2022 loppupuolella Skartan uusiutuvan energian liiketoiminta myytiin pääosin CapManin kanssa perustetulle yhteisyritykselle. Vuoden 2023 aikana konserni oli kasvanut jo yli 400 työntekijään ja vuoden 2024 aikana tullaan toteuttamaan NYABin kotipaikan siirto ja listavaihto Suomesta Ruotsiin. NYABilla on pitkä, vahva, vankka taloushistoria. Ruotsin toiminnot ovat kasvaneet keskimäärin 42% vuotuista vauhtia ja säilyttäen varsin hyvän kannattavuuden toimialaan nähden läpi näiden vuosien. Toimintamme keskittyy 3 sektorille, eli infrastruktuuriin, energiaan ja teollisuuteen. Infrastruktuurissa toteutamme muun muassa teitä, rautateitä, lentokenttiä, rautateitä, perinteistä maanrakennusta ja vesihuoltoa sekä infrastruktuurin ylläpitoa. Energiasektorilla toteutamme avaimet käteen ratkaisuja uusiutuvassa energiassa, niin tuulivoimapuistoja kuin aurinkovoimapuistoja. Sen lisäksi meillä on kasvava sähköverkkoliiketoiminta, jossa toteutamme niin johto- kuin sähköasematöitä. Teollisuuden puolella toteutamme erityyppisiä teollisuuden tilaratkaisuja, erityisesti raskaammalle ja perusteollisuudelle, kuten kaivos- ja teräsyhtiöille. Infrastruktuuri tuotti vuonna 2023 noin 43% liikevaihdostamme. Energia, joka on voimakkaimmin kasvava sektorimme, tuotti 34% ja teollisuus noin 22%. Asiakasportfoliomme on varsin vakuuttava. Meillä on vahvoja, hyviä asiakkaita jokaisessa näissä sektorissa, kuten SSAB ja LKAB.
Tässä muutamia esimerkkejä meidän tyypillisistä projekteista. Vuoden aikanahan toteutamme aina 100-200 erilaisen projektin osalta töitä. Ja tässä kuvassa infrasta esimerkkinä Opto 2, jossa toteutamme kuituverkkoja Euroopan laajuisen raideliikenteen signalointijärjestelmää varten Tukholman eteläpuoliskolla. Energiasektorilla olemme toteuttamassa avaimet käteen -ratkaisua Utajärvessä aurinkovoimapuiston rakentamiseksi, joka on Suomen suurimpia, ellei jopa suurin 102,5 megawattipiikkiteholtaan. Lisäksi Pohjois-Ruotsissa olemme rakentamassa Aurora-linjan osaa noin 90 kilometrin matkalla. Ja tämä Aurora-linjahan tosiaan vahvistaa sähkönsiirtokapasiteettia niin Pohjoismaiden kuin Euroopankin välillä. Ja teollisuuspuolella olemme muun muassa tekemässä maanrakennustöitä Luulajassa Talgalle akkuanodijalostamon valmistamiseksi. Kysyntää meidän markkinoille luovat erityisesti 3 megatrendiä: vihreä siirtymä, deglobalisaatio ja urbanisaatio. Vihreä siirtymä jatkuu vahvana. Ennusteiden mukaan seuraavan 10 vuoden aikana uusiutuvan energian tuotannon ennustetaan kasvavan jopa 4-kertaiseksi vuoden 2022 tilanteeseen verrattuna. Deglobalisaatio, vaikka syyt taustalla ovat valitettavat, niin ne luovat meidän yhtiöllemme kysyntää muun muassa paikallisten teollisuusinvestointien myötä, ja lisäksi Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys tulee luomaan kysyntää myös meille jatkossa. Urbanisaatio Pohjoismaissa jatkuu. Erityisesti meidän kannalta olennaista on Tukholman alueen kehittyminen. Ja tässä kuvassa on myös esitettynä sekä Suomen että Ruotsin liikennevirasto ennusteiden markkinakasvut. Ja tosiaan liikenteeseen tehtävät investoinnit infrastruktuuripuolella ennustetaan kasvavan vuosittaista 12% kasvuvauhtia. Vesihuollossa kysyntänäkymä näyttää vielä herkullisemmalta, sillä sekä Suomessa että Ruotsissa vesihuoltojärjestelmät ovat hyvin ikääntyneet ja tulevat lähivuosina tarvitsemaan merkittäviä investointeja. Ja tässä hieman tarkempi kuva lähivuosien markkinanäkymästä. NYABhan ei toimi asuntorakentamisessa, joten näissä rakentamisen ennusteissa on se putsattu pois. Ruotsissa kasvu on varsin mallikasta ja erityisesti Norrbottenin läänissä, jossa meidän toimintamme on suurinta. Ensi vuodelle, siis kuluvalle vuodelle, ennustetaan jo noin 18% kasvua Norrbottenissa. Suomen markkina on hivenen vaisummassa suhdanteessa ja oletamme vajaan prosentin kasvua lähivuosille. Sitten hivenen tarkemmin meidän pääomakevyestä liiketoimintamallista. Eli meidän ydintarjoama koostuu henkilöistä, jotka ovat projektipäälliköitä, insinöörejä, työmaapäälliköitä ja myös tarjouslaskijoita. Tyypillisessä rakennusprojektissa toimimme pääurakoitsijana tai projektin johtoroolissa ja keskitymme rakennusprojektissa erityisesti korkeamman lisäarvon vaiheisiin, eli hankkeen suunnitteluun ja projektin johtoon. Pääosa työvoimasta
koneista ja kalustosta toteutetaan meidän aliurakoitsijamme toimesta. Ja tämä tosiaan näkyy sitten meidän toiminnan tunnusluvuissa. Eli valkokaulustyöntekijöiden osuus konsernimme työntekijöistä on noin 70%. Tuloslaskelmalta laskettu osuus muuttuvat kulut kokonaiskuluista on niinkin korkea kuin 85%, eli se kuvastaa meidän liiketoimintamallimme joustavuutta. Ja sitten tärkeänä huomiona myös, eli yli 10% liikevaihdostamme muodostuu niin sanotusta palveluurakoinnista. Ja tämä osuus mahdollistaa sen, että pystymme olemaan hyvin valikoivia projekteissamme, joita otamme portfolioomme. Tämä liiketoimintamalli näkyy sitten tosiaan myös talousluvuissa, eli viimeisen 5 vuoden keskimääräinen liikevoittomarginaalimme on ollut yli 9%. Liikevaihto per työntekijä liki 700 000 €, jotka ovat huomattavan korkealla tasolla verrattuna kilpailijoihimme. Vuoden 2023 aikana meillä oli toki makrotaloudellisia vastatuulia, niin korkeammat korot kuin inflaatiokin näkyivät meidän toiminnassamme ja jäimme keskimääräistä alhaisempaan tulokseen. Tämän lisäksi jatkoimme pitkän aikavälin mukaisia toimenpiteitämme, eli mahdollistamme tämän yhtiön kotipaikan ja listavaihdon siirron, ja tämä luonnollisesti sitten näkyy myös kustannuspuolella. Sitten hivenen arvodrivereista, millä erotumme kilpailijoistamme. Eli ensinnäkin meillä on tiukka sektorifokus, eli keskitymme niihin sektoreihin, jossa meillä on kompetenssia ja kokemusta. Pysymme pois korkeamman syklin markkinoilta, kuten asuntorakentamisesta. Olemme hyvin valikoivia projektien valinnassa. Meillä on tarkat kriteerit, minkälaiset projektit meille soveltuvat. Muun muassa pyrimme etsimään projekteja, jotka mahdollistavat alkuperäisen scopein kasvamisen projektin aikajänteellä, joka myös sitten näkyy parempana lopputuloksena. Projektien hallinnan mahdollistaa meidän kokenut ja osaava henkilöstömme niin liikevaihdon kuin kustannusten hallinnan osalta meillä on erittäin hyvä henkilöstö. Ja viimeisimpänä arvodriverina todella kova kulutietoisuus. Olemme kiinteiden kulujen osalta hyvin tarkkoja, ja tämä mahdollistaa sen, että pystymme myös toimimaan selektiivisesti projektien osalta. Eli käytännössä niin, että meillä ei tule pakkoa ottaa projektia, jotta pystymme yhtiön kiinteitä kuluja kattamaan. Ja tosiaan ihmiset on meidän tärkein voimavara. Me pidämme ihmisistä hyvää huolta. Yhtenä esimerkkinä on meidän työntekijöiden tyytyväisyysindeksi, joka on noin 3-kertaisesti parempi kuin toimialalla keskimäärin. Lisäksi terveys ja turvallisuus on toiminnassamme hyvin tärkeää, ja pystymmekin osoittamaan LTIF4-luvun olevan noin puolet pienempi kuin toimialalla keskimäärin. Sitten hivenen tarkempi katsaus viimeisen parin vuoden liikevaihtoomme ja tulokseemme. Isossa kuvassa on hyvä huomioida, että liiketoiminnassamme tyypillisesti ensimmäisellä vuosipuoliskolla generoimme hivenen alhaisemmat volyymit, ja jälkipuolisko sitten tuottaa suurimmat volyymit. Q1 aikana
osoitimme vahvaa kasvua, yli 50% liikevaihdon kasvu, joka johti myös erinomaiseen tulosparannukseen. Liikevoittomarginaalimme parani 5,9 prosenttiyksikköä. Volyymikasvu ja myös parempi projektimiksi verrattuna vertailukauteen olivat tärkeimmät driverit tämän taustalla. Vapaata kassavirtaa tuotimme varsin mukavat 35 miljoonaa euroa. Tässä pääsyynä käyttöpääoman vapautuminen ja luonnollisesti myös tulosparannus, mutta tämä on myös osoitus siitä meidän pääomakevyestä liiketoimintamallistamme, sillä investointien määrä on varsin maltillinen. Ja taseasemamme on todella vahva, -0,8 nettovelka per käyttökate. Sitten hivenen tarkemmin meidän käynnissä olevaan kotipaikan ja listasiirtoprosessiin. Eli yhtiö aloitti viime vuonna tarkemman analyysin siihen, että mikä on optimaalinen paikka meidän listauksellemme, ja analyysin pohjalta päädyttiin ratkaisuun, että NYAB soveltuu paremmin Tukholman pörssiin kuin Helsingin pörssiin. Päätavoitteina tässä on ollut se, että tällä siirrolla mahdollistetaan jatkossa osakkeen likviditeetin parantaminen, saavutetaan kaupallisia hyötyjä, parannetaan pääsyä pääomamarkkinoille ja myös meille on tärkeää, että pyrimme tämän siirron toteuttamaan mahdollisimman joustavasti nykyisille osakkeenomistajille. Tähtäämme siis First North Premier Tukholmaan ja aikataulun mukaisesti tämän siirron tulisi toteutua noin kesäkuun loppupuolella. Tällä hetkellä prosessi etenee täysin suunnitelman mukaisesti. Sitten hivenen tulevaisuuden näkymistä. Me arvioimme, että pystymme jatkamaan kasvua. Tämä kasvu muodostuu 3 lähteestä. Alla olevan markkinan kasvu, orgaaninen laajeneminen niin nykyisillä markkina-alueilla kuin myös alasegmenteissä, kuten Ruotsin rautatierakentamisessa. Lisäksi pyrimme kasvattamaan keskimääräistä projektikokoamme ja samalla hallitsemaan riskejä niin, että toteutamme jatkossa enemmän yhteistoiminnallisia ja ylläpitoon liittyviä sopimuksia. Ja tätä kasvua tulee täydentämään tulevaisuudessa myös valikoivat yritysjärjestelyt, joissa olemme kuitenkin tarkkoja. Meillä pitää olla selkeä näkymä tulevaisuuden arvon luontiin, mutta näissä me voimme katsoa hyvin avoimesti myös esimerkiksi uusia maita. Alla on listattuna muutamia esimerkkejä niin meidän epäorgaanisesta kuin orgaanisesta kasvustamme. Pitkän aikavälin tavoitteemme ovat seuraavat. Liikevaihdon vuosittainen kasvu yli 10%, liikevoittomarginaalimme yli 7,5%, nettovelka per käyttökate alle 1,5 sekä pyrimme jakamaan osinkoa yli 35% nettotuloksesta. Rullaava 12 kuukauden toteumamme liikevaihdon osalta oli 9,3%, liikevoittomarginaali 5,9, nettovelka per käyttökate -0,8 ja osingon jako, jos otamme huomioon myös ylimääräisen varojen jaon, joka toteutettiin nyt keväällä, oli niinkin korkea kuin 109%. Ja sitten yhteenvetona, miksi sijoittaa NYABiin. Toimimme kasvavilla markkinoilla
jossa on vähäsyklisempiä piirteitä. Meillä on uniikki suoriteperusteinen kulttuuri ja todisteet siitä, että olemme pystyneet tuottamaan toimialan johtavia katteita. Ja tämä track recordi yhdistettynä meidän kyvykkyyteen myös leveroida nykyistä liiketoimintamalliamme luo hyvän näkymän NYABille jatkossa. Kiitokset.